No se on Aatu Rebelverksiltä moro, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän päivän episodissa me lähdetään testaamaan, että onko tämä Lidlistä ostettu plasmaleikkuri ihan susi, vai pystyykö täällä oikeasti töihin. Ja jollekin on varmaan epäselvää, että mikä on plasmaleikkuri, niin se on siis kone, jolla pystyy leikkaamaan erilaisia metalleja paine, ilmaa ja sähkövirtaa apuna käyttäen. Tällä vehkeellä oli hintaa 149 euroa. Ostin kans varaa suuttimia pari pakettia, yhdellä paketilla oli hintaa 12,99 euroa. Ja sitten ostin myös tämmösen rinkulan leikkausvehkeen. Tällä oli hintaa myös 12,99 euroa. Täällä on sitten vähän näitä statseja tästä vehkeestä. Kompura ei ole matkassa tässä vehkeessä, eli tarvit oman kompuran. Leikkausvirta 15-40 ampeeria. Ja tuolla on sitten vähän noita materiaalivahvuuksia, mitä tällä oikein pystyy leikkaamaan. Tuo laitetaan testi, että pystyykö tämä oikeasti 12 milliseen rautaan. 3 vuoden takkuu luvataan tälle vehkeelle. Tuota keskustelua, kun on seurannut tämän plasmaleikkuri ympärillä, niin monella tuntuu olevan ollut jo heti paketista semmoista ongelmaa, että se leikkaa tavallaan koko ajan. Eli niinku liipasi on pohjassa koko ajan. Mutta saa nähdä. Toivotaan, että meillä olisi ihan ehjä yksilö. Ja meillä ei ole tosiaan mitään yhteistyötä Lidlin kanssa, eli ihan omat rahat on kuluttanut tähän vehkeeseen. Sen sijaan meillä on yhteistyökumppanina Car Vertical, erittäin kätevä palvelu, jolla saat auton historian haltuun. Ja me ollaan vielä saatu katsojille alennuskoodi, eli koodilla Verks tai suoraan biolinkistä saatte 20% alennusta raportista. Eli tänne vain nakkaa trekkarin tai VIN-numeron, niin kyllä rupeaa raporttia tulemaan. Eli Bemarin kolmossarjalainen esimerkki ajoneuvona, tästä on nähdä, että tää on ollut vahingossa. Täällä on valokuvia, siistin näköinen pirssi kyllä. Ai että, mä vaan tykkään mustista autoista. En tiedä mikä juttu siinä on. Ja sitten täällä, oho, 2 kuukautta myöhemmin, pikku pusun ottanut. Sääli, sääli. Täältä nähdään kans se, että tää ei oo ollut ammattiliikenteessä, tätä ei oo varastettu. Matkamittari ei oo tehty huijauksia. Ja 23 vuonna on mennyt leimalta läpi, että kyllähän se on korjattu. Tähän on vahingoittunut jo Saksassa 2011 ja 2019. Ja sitten 22 on käynyt näitä mällejä Suomessa. Aika raskas historia on ollut Bemarilla. Täällä nähdään kans kaikki tuonnit ja viennit, että missä se auto on elämäänsä viettänyt. Käykäähän hakemassa raporttia koodilla Verks tai suoraan biolinkin kautta. Saatte sen 20% pois ja tuette meitä samalla. Iso kiitos. Nyt lähdetään testaamaan plasmaa. Ja tätä testiä varten mä kävin aamulla hommaamassa rautaa. Eli siinä on 2 millistä peltiä. Sitten löytyy 5 millin lattaa, 6 millin peltiä, 10 millin peltiä ja 12 millin peltiä. Se kato murskamiehelle kaikki alle 20 millinen on peltiä. Mutta tässä tulee ainakin hyvin testattua nuo maksimit tästä vehkeestä. Voitais kans varsin kokeilla alumiiniseen ahtoputkeen vähän suhhuutella, että miten se alkaa onnistumaan. Sitä en oo koskaan kokeillutkaan. Mustaa rautaahan mä oon leikannut plasmalla aika paljonkin töissä ja paksua, mutta laadukkaalla koneella, että en ihan vasta-alakaja oo tässä hommassa, että uskon, että pystyy hyvin arvioimaan tämän koneen, että tekeekö tällä mitään. Mutta ei muuta kuin lähdetään aukaisemaan pakettia. Tässä on nämä, mitä suomalaiset miehet tarvii ehdottomasti. Valtavasti pakkausmateriaalia, mitähän täällä on. Täällä on varmaan ne polttimet sun muut. Ja siellä on itse kone. Onpa se pieni. Tämähän on suorastaan söpö. Oikea lasten plasmaleikkuri. Semmonen möbleessöni. Johto on ainakin ihan hyvä olo, niin siitä pitää antaa respektit. Siis tää on oikeasti semmonen vähän päälle 30 senttiä pitkä. Vähän päälle 20 senttiä korkea ja leveyttä tällä on semmoset 10 senttiä vähän päälle. On söötti kapistus. Hyvin simppeli vekotin. Tuossa on vain yksi nuplukka, mistä sä etää virtaa. Ja tuolla on poltin letkulle kautta kahvalle kautta roikalle paikka ja maakaapelille. Mikähän se tuo yksi pienistä on? Se varmaan selviää, kun aukastaan tää boksi. Täältä löytyy maakaapeli. Onpa kyllä pientä johtoa. Kerta kaikkiaan tämmöstä lisävaloasennusjohtoa. Tämä on kyllä aivan onnettoman näköinen. Mutta ei katse, jos se riittää tälle, niin silloinhan se ajaa asiansa. Sitten tuossa on vähän ilmaletkua. Täältä löytyy sitten tää poltin. Tää poltin ja poltin kaapeli ei ole läheskään niin leluoloinen kuin tuo maapiuha. Pari varaa suutinta tulee matkassa. Se yksi paikka tuossa koneessa oli ilmeisesti tälle ohjaukselle. Mutta eiköhän aleta kassaamaan tämä vekot ja aloitetaan sillä, että laitetaan ilmaletku pirttiin.
Tämäkin on kyllä jotenkin onneton ruikulla tämä ilmaletku, mutta ajaa varmaan asiansa. Ja täytyy muistaa, että pieni kone kyseessä ja varmaan enempi semmoiseen harrastajatoimintaan tarkoitettu kuin mihinkään ammattikäyttöön. Sitten tänne lykätään tämä poltinletku kiinni. Sitten sinne tämä ohjauspiuha kiristellään. Ja sinne viimeisenä tämä maakaapeli. Vai onko tämä maakaapeli, kun tuossa on plussamerkki? Mutta maakaapeli tähän haaraan kyllä tulee kiinni. En tiiä. Tämä ei ole kyllä häävinoloinen tämä puristin kerta kaikkiaan. Tämä on justiin niin kuin jossakin 20 apuvirtakaapeleissa, eli ei tee mitään. Täällä kahvassa vissiin jo onkin kaikki hilut kiinni, että tämä ei ole vissiin kuin leikata. Katsotaanpa saadaanko irti. Joo, on siellä kaikki kunnossa ja tuntuisi olevan tiukassakin. Ei muuta kuin kassaa ja lähdetään testaamaan. Tästä rautahäkkyrästä voi olla montaa mieltä, mutta minusta tämä on ihan hyvä justi, jos vaikka leikkaa jotakin pitkää vetoa ja pitää oikein tasaisesti koittaa, niin tähän on ihan hyvä nojata. Katsotaanpa mitä tällä rinkulaleikkauspaketissa on ennen kuin pukataan ulos tämä kärry ja lähdetään kokeilemaan. Ei kehtaa sisällä testailla, kun tulee hirveät savut. Ja täältähän löytyy magneetilla tämmönen systeemi. Ja sitten tuli vielä tämmöset osat. Testataan tätäkin tulla ulkona. Tai joo, tää halli on toistaiseksi ainakin pysynyt niin siistinä, niin ei kehtaa kyllä ruveta pöllyyttämään täällä tulla plasmalla. Siitä tulee nimittäin hirveät savut. Pitäis hommata semmosella kärsällä oleva imuri, minkä saa sanoa laittaa justi jos hitsaa tai plasmalla leikkaa, niin olisi hyvä. Ei menis seinät keltaiseksi täältä. Maalatahan tää toki pitää muutenkin, mutta sitten sen jälkeen. Mutta eiköhän lykätä koko pöytä ulos ja aletaan kokeilemaan tätä plasmaa. Pannaanpa pienelle justiin sillä, että mahtuu sähköjohto tuosta ali. Siinä joo. Ja sieltä nykästään paineilmaa myös mysterymäsiinille. Saa nähdä, että riittääkö tämä pelkkä kelalta tuleva. Riittää se näköjään. Sitten sieltä vähän kaapelsonia matkaan kans. Siinä on muuten vähän muitakin vehkeitä, mitä on tulossa testille. Eli hitsauskonetta, akkurälläkkää, sitten on tuommoinen maaliruisku, hiekkapuhallin, automaattihitsausmaski valolla, sitten on tuommoiset työhousut, teräsharjoja ja lukkopihtejä. Muistahan ottaa Rebelverksin kanava tilaukseen, niin et missaa noita testejä. Sieltä jos vähän virtaa, kiitos. Ja tämä kun vielä uitetaan oveali, niin nyt ollaan valmiita testaamaan plasma. Saa nähdä, että miten sulakkeet kestää, kun aletaan kornistamaan noita paksuja rautoja tuolla. Ai niin, tarvitaanhan me hitsuumaski kans. Ja siinähän se on meidän testilaboratoria valmiina. Kylläpä on kirkas ilma täällä kerta kaikkiaan. Eiköhän selvitellä vähän näitä johtoja, että nää ei oo kaikki ihan solomussa tässä. Ja lyön koneseinään ja aletaan turruuttamaan, tai siis leikkuuttamaan. Annanpa koneen vaikka siihen. Sieltä lykätään paineilma kiinni. Hana pitää muuten vielä aukasta. Mennäisin jo puottaa tämä vehke. Ja sieltä poweria vehkeelle. Maakaapeli laitetaan ainakin aluksi kiinni ihan vaan tuohon pöytään. Mä uskon, että se siitä ottaa, kun nämä kappaleet on pöydän päällä. Sieltä paineilmahana auki. Täältä pannaan paineeksi semmonen 4,5 baaria. Olisiko siinä? Alkas olemaan. Ja sieltä mylly tulille. Alako suhisemaan heti? Loppuhan se suhina. Siinä on vissi heti kun laittaa seinään, niin se jäähytysmoodi päällä vähän aikaa. Pannaanpa virtaa täältä semmonen 20 amperia ja lähdetään tuohon peltiin kokeilemaan. Eli 2 millin pelti Lidlin plasmalla, ei muuta kuin testaamaan. Tässä maskissa on niin likaset ja narmuset nuo linssit, ettei enää yhtään mitään tässä auringonpaisteessa. Pitääpä hakea se toinen maski. Mitä tapahtuu? Tämähän leikkailee täällä itsestään. Mitä tämä tekee? Tämä leikkailee täällä itsestään ja ei varmasti tuo kahva mihinkään osunut, kun se oli näin päin. Meleikö erikoinen vekoutin? Kerta kaikkiaan. Tesla tekee itsestään ajavat autot ja Lidl tekee itsestään leikkaavat plasmat. Ei se ollut sen parempi se toinenkaan maski, niin ei muuta kuin leikataan tällä. Ei tämäkö tämä?
Joku tässä nyt mättää. Se itestään koko ajan tavallaan niinku painelee tuota leikkausta päälle. Pannaan virtaa vähän isommalle. Ei muuta kuin uusiksi. Ei niinkö yhtään näe, että mihin on menossa, kun kulettaa tuota poltinta. Pitäis hommata parempi tuo hitsausmaski, kun nää halapikset on semmosia, että kun auringonvalloon tulee, niin se on koko ajan tavallaan mustana. Että se on ihan turhalla automaattimaski. Ja siihenkö vielä lisää nämä erittäin naarmuset ja pölyiset linssit, niin ei näe oikeastaan mitään muuta kuin sen tavallaan sen liekin vaan. Ja siitä ei ole paljon iloa. Mutta 2 millistä ainakin tuntuu ihan okosti leikkaavan. Kokeillaanpa vielä tähän reikiä tuohon, että miten se käyttäytyy silloin. Vähän sen virtaa isommalle, niin jaksaa suhahtaa läpi. Tulla reikäkin. Pitää vaan täältä kaivella nämä kaikki hilut talteen, että ei jää puhkomaan autorenkaita. Eiköhän tuota 2 millistä on nyt testailtu, niin siirrytään 5 milliseen lattaan. Oho! Taas se tuolla yksin polttelee. Ei oo oikein luottokampe tämä. Virta on 30 ja 5 millinen latta. Vähän saisi olla lisää hönkää. Sormet palaa. Nyt on vähän paremmat hanskat, jospa näillä ei sormet palas. Nyt laito jo virrat täysille tästä vehkeestä. Mennee sillä 5 millinen. Entä 6 millinen? Ja virrat on tosiaan täysillä. Näpsäkästi menee, eikä tämä jälkikään kyllä minusta huonoa oo. Se nyt on muutenkin enempi leikkaajan käjen vakkaudesta kiinni. Olihan meillä täällä 8 millistäkin palanen. Kokeillaanpa leikata tätä. Tästä minä en kyllä tykkää yhtään, että tää omatoimisesti leikkailee tällä. Ja kun tämmösiä vehkeitä on ollut vielä useita, niin herää vaan kysymys, että eikö ne oo oikeesti tehneet siellä minkäänlaista laatukontrollia. Ei mennyt läpi asti. Mulla saattaa olla kuljetusnopeudet liian kovia, kun mä oon tottunut leikkaamaan semmosella isolla plasmalla. Kokeillaanpa kuljettaa vähän hitaammin. Melkein. No niin. Vähän kyllä leikkasin 5 tonnin melkein vastaa 10 millistä. Kokeillaanpa vielä oikeasti semmonen pitempi viilto ja saada putoamaan se heti ja pitää kohti suorassa. Pitää vähän melkein semmoista siksakkia leikata.
Aa, tuon verran näköjään kesti leikata ennen kuin iski sen lämpövastuksen päälle, vai mikä onkaan. Tää ei tämä oikein niinku käytännöllinen oo enää tähän 8-millisen leikkaukseen. Pitäis niin mahottoman hittaasti kulettaa, että ei taitu käjet niin hittaasti kulettamaan enää, että se menis nätiisti. Toki, eihän nää niinku kovassa oo tuossa enää, mutta silti. Toki niinku pitää realiteetit muistaa, että tuo on semmonen uunivuokan kokoinen vekotin, joka on maksanut 150€, niin ei se voi olla yhtä tehokas kuin se voimavirta linkkoni. Se tässä justi onkin, että mulla on vähän niinku mieli siinä voimavirta linkkoni asennossa, kun mä oon semmosella leikannut niin paljon, niin sitten se tuntuu, että kyllähän tällä 2 sentin rauta pitää mennä ihan niinku tuosta vaan. Mutta tuosta minä en tykkää, että se itekseen suhistelee. Justi jos on metallipöytä ja tuolla kiinni, niin sehän polttaa pöytään reijän tai mitä nyt onkaan siinä, niin se voi polttaa reikiä. Tuo on kyllä huono ja uudessa vehkeessä heti paketista asti tuommoinen ominaisuus. Mutta nyt ryystetään sumpit ja sitten testataan vähän vielä tuota 8-millistä, opetellaan koneetta ja sitten siirrytään 10-milliseen ja 12-milliseen. Se oli luvattu tuolle koneelle, niin saa nähdä, että pystyykö se oikeasti siihen. Vähän epäilen. Pannaanpa tuosta pikku ohjuri ja vetää sitä myötä ja katsotaan, että saadaanko semmonen siisti leikkaus. Tämä on huono, kun maskista ei näe. Hankaloittaa paljon. Hei, mitä onko meiltä sulake palaan? Joo, ei tuu hönkää vehkeeseen. Mistähän me löyrämme sulakkeet? Pesukoneen linko, takahuone, pistorasi ja mankeli. Täällä kulkee niin paljon virtaa tällä mestassa, että mistä näistä tietää. Tuolta. Sieltähän se löytyy. 16 amperin sulakkeen poltti. Kokeillaanpa nyt, että rupiaako kestämään. Ja heti on leikkaus täällä päällä. Ei tuu tarvetta. Kokeillaanpa vanha-aikasta. Ei toimi. Koko ajan on leikkaus. Nyt sampo. Kokeillaanpa nykäästä. Vieläkö pitäis hittaampaa? Lähtee se, mutta vähän saapi moksuttaa. Vielä yksi leikkaus 8-milliseen. Kyllä se justiin menee tuolla. Tai eiköhän siirrytä 10-milliseen ja katsotaan, että miten äijän käy. Vähän kyllä epäilyttää. Pannaanpa ihan pränikkä suuti, että annetaan tälle paras mahdollisuus niin kuin toimia tuon 10-millisen kanssa. Tai jopa 12-millisen kanssa, kun se tälle on luvattu. Sinne niin uusi suuttimo. Pikkusen pyöräytetään pihteellä kiinni. Ja ei muuta kuin 10-millinen testiin. Ehkä mä paan tuon paikolleen, kun tästä maskista enää mitään läpi. Ei raski ottaa vielä tuota uutta Lidlin maskia testiin. Pitää säästää se hitsauskonen videoon. No niin, ei muuta kuin lähdetään leikkaamaan. Taas palosulake. Kyllä, se on läpi mennyt.
On se. Kyllä, sieltä päivä paistelee läpi. Yllättävää. Tuntuu melkein, että meni paremmin kuin tuohon 8-milliseen. Onkohan noissa rautalaavuissa sitä mitään eroa? Mulla kyllä mitään hajua, että mitä laatua nuo on nuo rauat. Käy vähän vaihtamassa sulakea ja leikataan vähän pienempiä vetoja. Se oli silloin aikaisemminkin muuten se, että sulakkeet pannaan sahti eikä tässä mikään lämpösuojana sahtanut. Sieltähän se on taas nasahtanut. Jos teillä on 10 amperi sulakkeet tallissa, niin ei kannata edes kyllä kokeilla täysillä virroilla leikata, kun ei näköjään nuo 16 sekkaa kestä. Tai ei muuta kuin testata, että saadaanko tästä leikattua siivuja tästä 10-millisestä. Liian nopea kulettelin vissiin. Pitää vaan tottua, että tämä on laiska tämä kone. Kyllä se siihen pystyykö hittaasti kulettelee. Sitten final boss eli 12 testiin. Oikein niinkö. Kokeillaanpa vielä hittaammalla kuljetuksella. Tämä olisi kans tärkeää, että tämä pysyisi ihan suorassa tämä poltin. Kyllä me vielä tämä poikki kairataan. Tehdään pikku siksakkia. Joo, kyllä se melko lailla katkesi kuule. Ainakin osittain. Kokeillaanpa tuosta vielä tuon nuolenkärki leikata. Tässä on kans vähän se, että pitää tottua tähän vehkeeseen. Ja hommatkaa semmonen automaattimaski, mistä näkee läpi ja mikä toimii kunnolla. Auttaa paljon. Ei tämä oikein oo häävi enää tähän 12-milliseen. Kokeillaan oikein hittaasti, jos saatais putoamaan ja tehdään vähän siksakkia. Ja nasahti sulake taas. Ei oo oikein häävi tähän 12-millisen leikkaukseen enää. Kyllä melkein sanoisin, että 10-millinen on maksimi, mitä tällä kannattaa alkaa leikkailemaan. Siitä isommat sitten rälläkällä, jos ei oo muuta vekotinta. Tuo 12 menee jo niin hittaaksi ja rävellykseksi, että ei kannata. Loppusulakkeet, niin pitää ottaa tältä ulkopistorasiasta virta. Testataanpa tää rinkulavehe kans. Se minusta tuntuu, että tää on vähän niinku suelle sukua, kun ei tuo magneetti meinaa pysyä paikallaan, kun tätä pyörittelee. Mikä ilo tästä on, jos tuo magneetti ei pysy paikallaan? No jotenkin jumittaa tässä tämä systeemi. Tää toinen pää olisi vissiin niinku sitä varten, että tällä pystyy piirtämään jälkeä, että kun tää laitetaan niinku näin, tuo tuohon ja sitten tuolla piirretään jälkeä. Eikä tästä on hyötyä, jos tuo magneetti liikkuu noin helposti. Kokeillaan kumminkin. Joo, no niin, ei kove toi. Hop, ei. Joo, nättiä pyöräkkään muotoa sillä saa leikattua kyllä. Voi tämä olla ihan käyttökelepoinen, kunhan tätä saapi vähän herkisteltyä, että tää ei jumita. Leikataanhan vielä tuota 8-millistä, kun on reenattu. Eihän mäkään siis mikään ammattimetallimies oo, mutta aina välillä tulee tehtyä työn puolesta.
Kyllä se 8-10 millistä jaksaa ihan okosti leikata, mutta 12 millinen on kyllä ihan liian paksua jo tälle vehkeelle. Eiköhän testata vielä vähän suhauttaa tuota alumiinia. Jaa, kyrvähti sulakekki. Ei oo kyllä hyvä tuo ominaisuus, että se itestään suhistelee. Pitää käydä kalupeksiltä hakemassa vähän lisää sulakkeita, että saapi suoritettua testin loppuun. No niin, nyt on sulakkeita. Heti lähti plasma leikkaamaan ulkona. Mennään päkkiä katsomaan, että se ei tuhoa tuota pöytää. Mitä se tällä... Ai. Ja noita kommentteja, kun tuossa kattelin TikTokista, niin en oo ainut, kelle oli sattunut tämmönen maanantai-malli. Niitä oli aika paljon. Nyt jos tämä rakkine suostuu pelaamaan, niin voitais kokeilla vähän alumeetia. Alumiini menee kyllä niinku kusi lummeen. Eikä jää kyllä oikein mitään jäysteitäkään tuonne sisäpuolelle. Eiköhän tässä olla jo leikkuroitu tarpeeksi tällä rakkineella. Otetaan pöytä sisälle ja tehdään loppuarvio. Sitten otetaan loppuarvio Lidlin plasmaleikkurista. Peltiä se kyllä leikkaa hyvin. Siinä ei sinällään mitään valitettavaa. Kuten myös 5 millistä ja 6 millistä. 8 millinenkin menee vielä ihan nätisti, kun muistaa vaan pitää kurissa tuon kuljetusnopeuden ja tasainen veto. 10 millinenkin menee vielä jollain lailla. Mutta se kyllä pitää sanoa, että kyllä se 12 millinen on jo liian paksua tälle vehkeelle. Alumiiniin näytti uppoavan kuin kuuma vehtivoihin. Mutta se kyllä laskee pisteitä aika rankasti, että tämä rakkinen alkaa leikkaamaan justiin silloin, kun huvittaa, ihan milloin sattuu. Ja sitten, kun näitä tappauksia on ollut yllättävän tihiessä, niin ei voi oikein vedota siihen, että no, se on 1/10 000 joku maanantai-malli. Tuohan voi pahimmassa tappauksessa aiheuttaa vähän tuhojakin, kun sattuu olemaan jossain väärässä kohtaa ja surauttaa siihen, niin onpa mukava, kun tulee reikä johonkin työkalluun tai sinne, mihin ei ole tarkoitettu. En tiedä sitten, että minkälainen se on tuo plasman liekki, että polttaako se ihoa vai minkälainen se oikein on. Mutta veikkaisin kyllä, että kyllä se kipiää käypi, kun sattuu olemaan tuo plasman kahva kouran silmässä ja se varoittamatta vähän surauttaa näpeille, niin veikkaisin, että käypi kipiää. Valaiskaa minua sillä kommenteissa, että onko tämä totta. En halua kokeilla itse. On kyllä harmi, että on tuommoinen ominaisuus tässä vehkeessä. Tämä olisi muuten hyvinkin kätevä, varsinkin autonpeltin hommissa, kun pitää monenlaista muotoa leikkailla. Pitää viedä takkuuseen tuo vekot ja katsoa, että jos sattuisi niin hyvä tuuri, että siltä sattuisi ehjä tulemaan. Joku taisi olla sillä kommenteissa 3 kertaa jo vienyt takkuuseen ja vieläkään ei ollut toimiva kone sattunut. Että ihan vissiin jonkun verran ollut tätä ongelmaa näissä vehkeissä. Arvosanaksi tälle vehkeelle annetaan 1,5/5. Että varmasti niin kuin oikein toimiessaan voisi olla ihan pätevä kampe, mutta ei vakuuta, että näissä on näin hirveästi ollut tuota ongelmaa. Tälle härrävärkille arvosanaksi 1/5, että en mä oikein näe tässä mitään järkeä, jos tuo magneetti on niin heikko ja tuo systeemi jumittaa, että se vaan liikkuu tuo magneetti, niin nehän tulee ihan soikeita ne ympyrät silloin tällä. Mutta jos onnistuu jostakin kaivelemaan tämmösen toimivan, niin varmasti ihan pätevä vähän harrastehommiin. Ja tuo maski kyllä kans pitää päivittää. Hiukan oli tympää leikkailla, kun tuolla auringonvalossa nää yhtään mitään tuosta läpi. Ja sitten kun tää vielä heti menee mustaksi, kun näkee ulkoilmaa, niin ei oo oikein häävi. Tähän plasmahommaan olisi kyllä hyvä semmonen maski, mistä pystyy säätämään sitä tummuutta ja säätämään sitä herkkyyttä, että milloin se lähtee. Ja sehän tässä A ja O on tässä leikkauksessa, että se olisi mahdollisimman vakkaa se kuljetus ja sitten, että tämä olisi kohti suorassa tämä poltin. Kun se jos on vähäkään vinossa, niin siihen heti tulee 2-3 milliä lisää tavallaan
paksuutta siihen materiaaliin. Mutta joo, eiköhän siitä ihan harrasten vehkeeksi oo, jos jostain saapi pongattua toimivan. Mutta aika heikkoa näyttää olevan laadun valvontaa. Mutta tämä video rupias olemaan tässä. Laitahan kommentti, että mitä mieltä olit oikein plasmaleikkurista ja kiinnostaako noitten hitsauskoneiden ja muitten testi. Muistahan painasta kans tykkäys videolle ja kanava tilaukseen. Ne auttaa meitä tosi paljon. Ja jos haluat tukia vielä enempi, liity RV-Krev-jäseneksi. Pääset meidän WhatsApp-ryhmään, jossa on todella hyvä henki ja saat kaikki nämä muutkin edut käyttöön. Muistakaa kans meidän yhteistyökumppani Car Vertical, heidän palveluista, koodilla Verks tai suoraan biolinkistä, 20% alennusta ja tuette meitä kans ihan älyttömästi siinä samalla. Mutta nyt, Taivalkosken iso jalka kiittää ja kuittaa. Ensi jaksoon.